Mä oon Kanna-Liina Kvelppo, Colossal Odena, jota game designeri. Toimin lead designerina Cities in Motion 2. Ja kerrataan vähän sen tätä Colossal Order Studiota, eli muutama vuosi sitten perustettu tamperelainen pelifirma, joka on tähän mennessä tehnyt Cities in Motion -pelin ja tekee Cities in Motion 2, joka julkaistaan kohta. Ja on tekemässä jotain muutakin, mistä vielä ei saa kertoa eikä kuulla mitään. Mutta kertoisitko firmasta itsestään, millainen se on, millainen historia sillä on? Me ollaan aika pieni peliyritys, että Tampereella nyt ei kauhean isoja oikeastaan olekaan, että siinä mittakaavassa me ollaan ehkä keskikokoinen. Mutta meillä on nyt 10 ihmistä tällä hetkellä toimistolla ja muutettiin justiinsa uusiin vähän isompiin tiloihinkin. Ja ehkä justiinsa se, että meillä on niin pieni firma, niin meillä on kauhean joustavia ja kaikki pystyy vähän tekemään kaikkea. Ja nyt vielä kun meillä on tosiaan 2 projektia menossa samaan aikaan, niin kiirettä pitää, mutta samaan aikaan molemmat sitten tuotantolinjat pystyy vähän tukemaankin toisiaan. Minkälaista porukkaa siellä on töissä tänä päivänä? Tässähän firman perustamisessa muutama vuosi, että jotain on vähän, ihmisethän nyt on ja elää ja muuta, että joku ne on varmasti lähtenyt, joku ne varmasti tullut lisää sinne. Joo, no on meillä vähän ihmiset muuttunut, mutta siis tosi mahtava tiimi, tosi hyviä tyyppejä kaikki. Ja hienosti just pystytään tukemaan toisiaan, että on vähän eri alojen osaajia ja erilaisilta taustoilta, niin sitten pystytään yhdessä tekemään tosi kivasti pelejä. Miten vahvasti teillä ihmiset elävät tällainen pelien ja suunnittelun ja tekemisen ympärillä? No kyllä mä sanoisin, että se on kaikilla sitten elämässä kuitenkin iso osa. Ei meillä ole ketään töissä, joka ei vapaa-ajallaan mitään pelaisi. Että paljon, kun meillä on sellainen avoin ideointiprosessikin, että kaikki saa ihan niin kuin ehdottaa ideoita ja niitä voidaan sitten lähteä kehittämään sen mukaan, mitä on tarvetta, niin osa tyypeistä tykkää sitten vapaa-ajallakin miettiä vähän niitä asioita ja työaikaakin pystyy tietysti käyttämään tällaiseen, että kaikki tykkää pelata, vähän kuka minkäkinlaisia pelejä tietysti, että ei olla niin yksipuolisia ehkä, mutta kyllä se on kaikille iso asia. Itse asiassa toinenkin ihminen meiltä oli viime Game Jamissa, mutta sitä ennen ei ole kyllä tainnut muita olla kuin minä. Mutta selvästi laajennetaan koko ajan sielläkin. Teillä on se 10 ihmistä, joista 2 on pelidesigneria, ja mitä tuossa aiemmin oli puhetta, niin te olette hyvin erilaisia designereita. Joo, meillä nyt kun tehdään 2 projektia samaan aikaan, niin yksi designeri ei voi olla kaikkialla, niin meille tuli sitten uusi ihminen tuossa jokin aika takaperin. Ja me tuetaan just tosi hyvin toisiamme, koska Toni on vähän enemmän tällainen vanhemman koulukunnan ihminen, että itse oppinut ja demoista kiinnostunut ja tällaista, että on vähän toisenlainen lähestyminen sitten ehkä koko pelisuunnitteluun kuin mulla, kun mä oon kouluttautunut alalle ihan siksi, että nyt se on mahdollista nykyään kouluttautua. Ja siinä just tulee tosi kiinnostavaa voimapuhelua, että mä ehkä näen sitten jotkut asiat enemmän sieltä, niin kuin mikä on myyvää tai myynninkin kannalta. Ja sitten Tonilla on tosi upeita, tosi villejä ideoita. Ja te sitten niitä pallottelette toisianne päin. Ja... Joo, ja se on ihan mahtavaa, että on toinen niin kuin saman alan ihminen, jolle pystyy antamaan sitten tekstejä kommentoitavaksi tai muuta, että me pystytään sitten, kun omalle työlle nyt tulee sokeaksi jossain vaiheessa, niin sitten voi ottaa se uuden silmäpäivin sieltä katsomaan. Tosiaan se, että pääsee itse esittelemään peliä journalisteille, on ollut mun mielestä ihan mahtavaa. Että sen tosittain on sekin, että kun me ollaan niin pieni firma, niin ei me niinku haluta palkata ihmistä siihen hommaan, ainakaan tässä vaiheessa. Että sille pitäisi sitten opettaa kaikki ne pelit ja sitten pistää se sinne esittelemään. Ennemmin me sitten lähetetään ihmisiä, jotka oikeasti on tehnyt niitä pelejä, joilla on jotain kiinnostavaa sanottavaa niistä, jotka pystyy sitä selittämään. Niin siitä mä itse tykkäsin paljon, että pääsee tapaamaan niitä ihmisiä, jotka on oikeasti kiinnostunut siitä pelistä, mitä mä teen. Ja ne haluaa siitä lisää tietoa. Ja sitten se on aivan taivallista, että joskus pääsee maalaamaan latauskuvia, kun on tuijottanut niitä Excel-taulukoita monta viikkoa ensin.